Donna Gorda, lui si chiama Cuba, la sonne nel bilancio sana, è una bella appellato, lui si dà le guanti alle fame alla. Allora, famiglia, mi si tiene mai, bambino da sempre. Visiting team from Sweden, Bulldogs Basket. Tonight, welcome to the Islands of number one, Christopher McKnight. Number two, Ibrahim James, Watson Boy. Four, Ludwig Johnson. Five, Tarek Emmanuel Godfrey. Six, Jackson, number eight, Frederick Anderson. Nine, Andreas Persson. 10, Eric David Julie. 11, Simon Gunnarsson. 12, Ryan Patrick Logan. 14, John Philip Larsson. 45, Cornelius Eric Hedda Reid. 66, John Eric Robert Grandpa. Coach Henrik Sango, assistant coaches Henrik Larsson. Johan Andersson. Yeah, so
vastu sena jatketaan. Enemmän on tämä vastimpiä jäljellä. 4 pinnaa perässä vapaa. Tukku tiimi mukaan kohtaamassa. Parasta maailmasta painetaan sinullekin. Ja ei jää voida jättää yhteen. Sataa tuolta. Thank you.
kisoista. 23 tilanteessa ensimmäistä erää tauolle mennään. Mennään heitto kilpailuun. Ja heitto kilpailu mennään valitsemassa Anton Kiittonen. Kori sukasta läpi, niin palkinnoksi lähtee Startroppi. Kausi kortti. Ja heti kun on kolme, niin anna paukko, eikö mä pistetä yleisöstä vähän kättään yhteen ja kannustetaan Anton. Se on ensimmäinen.
Rikkonen Suomi Kotsemaan katnaimaisen vaaren pinnan päähän. Kutin olkenut ja toista kymppiä jäljellä huomattu päähän mennään. Laitetaan katnaimaisen pitkään yhteen.
Yeah.
Nyt on aika päättyy. Kello on jäänyt se 30 siellä. Yes, please! Second up with the nation!
Saadaan 10 minuuttia jäljellä. Mopanella meidän palvelee. Tuttu on tyyliin. Tuossa lähinnä tulevat saman takaan. Ravintola Sulo Arjoinen purkavaa mielessä. Jeset Bavar. Palan painiketta. Ja siinä kauksella takana myös Katajan Panitoulun myynnin pisteet ja toisella puolella tuolla Starclub katsomaan puolella Junno Kaakkiolla Eilon palvelujen äärellä. Yeah.
tällä kaudella Turkuun tyhjimmässä Florianan lopulla. Mennään Subwayn kuulijoita visaan. Olen hyvä Lari. Kiitos ja kiitos ja kuipa. Subway kuulijoita visa ennen koulunen alkuun veikäisen taas tässä kauan loppupäässä. Tehtiin muuten kanatantoihin tullut takaisin ja miksi on tullut takaisin, koska kannat asiat kannattaa toistaa. Mutta hei, mennään itse asiaan. Meillä on tänään visaa ja kysymyksenä on tänään, jos maestro laittaa kysymystä taululle, niin saadaan kysymys taululle ja sitten meillä on täällä visaamassa tänään Riina ja Onni. Riina ja Onni, korkeus lattian pinnasta 3A 285 senttiä, B 305 senttiä vai C 325 senttiä? Aika lähellä ollaan. Kysypä joku toinen. Ei, älä kysy toista, mutta vastaa joku toinen. Se on aika tuossa lähellä. Vasta tulee. Substanssikohtaisesti lähtee 10 euroa Subway-lahjakortti. Subway palvelee Joensuussa kauppakadulla Rantakylässä Pilkossa ja voima tiellä. Subway tarjoaa paikkaa ruokaelämykset. Menet käymään vaikka jokaisessa paikassa. Kiitos. Muista. Takaisin alakertaan. Thank you.
Thank you.
Johan Sankentan pinnasta ylös. Kuulemme sen kuulemmaa, pystyyttä vielä jatkamaan. Kolmastuksen jatkuu Katanen Jalko 5 pinnaa, vaikka vahva tuonne taareena. Thank you.
Osallistumassa Severille.
pallolaa keskiin perään. Ja yleensä kolmasta saa kankosta. Ensimmäinen menee aikamoisena maalilla. Pitkäksi menee toista pallolaa perään. Mautti on vauhtia tässä maalissa. Siitä lähtee. Yeah.
attacco. Tuhan, että
Thank you.
Thank you.
basketpelaajan aikalisää. Tässä on aikalisää vähän kattavaa aitaa. Mulla on tekemään ilman hyvää. Täällä on paikallisen sisässä yksi kappale. Basketpelaajia kappaleella yksi kappale. Aikuisen teepaitaan, mistä ne kättä ylös, jos maastuu vahvalla paikalla. Kiva tulla huomioon viikon. Jatkamaan nämä turvat ja katsotaan, kun kättä ylös viikin, nämä paikat liikkeelle. Vielä näyttäkään hyvällä tunnella. Ja sitten niin. Pistetään huomioon ja ylihomma lisää paikalla. Meillä taitoista se 30, niin huomioon. Turma sen kurvalla johdet vastakkaan ja taustana kattaneen. Päättää Turma sen ottelulla Serta Valencia vastaan. Okay.
Tervetuloa oikein paljon kiitoksia kohdalla yleisölle ja turvallista kotimaasta.